Hyvää joulua Annalle. Miltä se ruoka maistuu? Hyvältä. Minä kävin eilen saunassa, joulusaunassa kävin ja meillä on taas täällä sillit, lohet ja kraavilohet ja kinkut ja sitten on juotavaa maitoa. Ja meiltä puuttuu vaan viinipullo puuttuu vaan pöydästä. Ja sitten meillä on täällä kahvi tippumassa ja meillä on normaalisti nämä laatikot, peruna, porkkana ja lanttu ja sitten on mikrossa on täällä tulossa ruokaa vielä. Eli tää on se joulu, joka tulee aina vuodesta toiseen. Ja tässä on kahvileivät vielä. Ja sano hyvää joulua taas kaikille. Sano kaikille taas hyvää joulua. Hyvää joulua.